Okei, terve vaan. Elikkä mun nimi on Petri ja koska tää on vähän nyt uusi juttu mulle ja niin kuin varmaan kaikille muillekin, tai ainakin mun mielestä tää on suhteellisen uusi konsepti, niin mä ajattelin, että mä nyt vaan rupeen tässä sitten puhumaan ihan sillä tavalla, että katsotaan miten homma sitten purkautuu, harjoitellaan samanlaista puhumismeininkiä. Okei, eli mulla on ollut aina hieman vaikeuksia lähestyä vastakkaista sukupuolta. Ja sen takia mä ajattelinkin, että jos tämmönen videokonsepti voisi tuoda sen ratkaisun. Koska mä en ole mikään auttamattoman huono puhumaan, niin mä ajattelin, että jos lähestyisinkin videoteitse, koska siitä mulla on jonkun verran jo kokemusta. Elikkä videon kautta voitaisiin varmaan sitten saada se mun todellinen minä esiin, eikä jouduta siihen baarikonseptiin sitten takertumaan. Elikkä baarissa kun nyt tulee oltua, niin siellä ei tule juurikaan lähestyttyä ketään, joten täytyy nyt kokeilla sitten tätä vaihtoehtoista reittiä. Elikkä tosiaan mä oon Petri, hyvinkääläinen 28-vuotias mies. Ja oikeastaan mä kaipaan vaan alustavasti, mitä nyt voisi sanoa, Messengeriin seuraa tai ihan mitä vaan tämmöistä. Nettiteitse esimerkiksi sähköpostin kautta on helppo olla kirjeenvaihdossa ja silleen, koska ei oikeastaan oo juuri mitään kontaktia ollut tässä nyt moneen vuoteen ja kaipais edes jotain säpinää, joten mitäs muuta. No en tiedä, siis tässähän tää nyt oli pähkinänkuoressa, että tää video nyt tulee palvelemaan lähinnä sellaista tarkoitusta, että näkee saman tien minkälaisen ihmisen kanssa sä tulisit olemaan tekemisissä ja siitä on sitten luontevampi jatkaa esimerkiksi kahville, jos ikinä edetään siihen pisteeseen, että klikkaa jollain tasolla ja sitten onkin jo lähdettävä kahville. Niin ei tuo ainakaan mitään ylläreitä, että what you see is what you get. Elikkä mä jätän tähän mun videon loppuun mun yhteystiedot tai Messengeriin. Mä laitan YouTubeen ja Messengeriin sen saman osoitteen, millä mut tavoittaa. Elikkä se on treffivideot@hotmail.com ja Treffivideot on myös se YouTube-kanava, mikä käy tästä ilmi. Okei. Ja mitäs muuta? Niin pitää varmaan listata jotain mun vahvuuksia ja heikkouksia ihan vaan huipuaksi ja urheilun kannalta. Elikkä ensiksi tietysti ne negatiiviset ilmeisimmät puolet, mitä mä en usko niiden salailuun, koska nehän tulisi ennen kaikkea sitten jossain vaiheessa ilmi ja sitten molemmat joutuis varmaan pettymään, kun ei olekaan ollut näitä määrättyjä juttuja paljastettu jo varhaisessa vaiheessa, eli mä oon työtön, mä asun äitini luona ja mä en ole koskaan ollut parisuhteessa, joten mä oon varsin kokematon tällä saralla ja muutenkin en mikään tämmönen maailman paras kandidaatti tämmöiseen ihmissuhdemeininkiin. Mut se ei haittaa, mä haluankin oikeastaan vaan keskustella ja jos keskustelu tulee jossain vaiheessa olemaan jollain tavalla mahdollista, niin sit se on ihan ok. Okei, siinä nyt oli ne kriittisimmät heikot puolet. Sitten mitäs muuta? Mä oon aavistuksen urheilullinen, eli mä en vierasta liikuntaa. Cooperissa tuli hiljattain vedettyä lähes 3000, kun mä aloitin tuossa tammikuussa semmoisen elämäntaparemontin. No, okei. En vierasta liikuntaa, siinä on varmastikin sit ne hyvät puolet. Ai niin, ja sitten mun pakko hehkuttaa, että niinku mitä mun musamakuun kuuluu, niin mä kuuntelen etupäässä niinku semmoista rentouttavaa konemusaa, eli semmoista vanhusten hierontamusiikkia. Sellaisia artisteja mä kuuntelen etupäässä kuin Chicane. Tulee semmonen luova hiljaisuus, kun mä pistän siihen semmoista sämpöä päälle. No, käsitellään mahtavaa. Sitten lopuksi tietysti sokerina pohjalla Michael Jackson.
Mutta siinä nyt tulikin pähkinänkuoressa. Tää ei ollutkaan ihan niin helppo tempaus kuin mitä mä olisin kuvitellut. Tämmönen treffivideon tekeminen. Se ei lähdekään niin luonnostaan kuin noi kaikki mun muut sekoilut, mitä YouTubesta löytyy. Mutta mä en ajatellut, että mä tekisin monta ottoa tästä, joten mä annan tän mennä suoraan tubeen. Koska sit mitä enemmän sitä yrittää, niin sitä vaikeammaksi se menee ja sitten lopputulos nyt on mitä se on. Elikkä tässä tosiaan nää. Ainiasta piti tietysti listata, että kannattaa käydä katsoa YouTubesta sellaiset accountit kuin Evoluutiomies ja Kuvalautalainen, jotka taas sit valottaa mun persoonaa vielä eteenpäin, että minkälainen tyyppi mä oikeesti oon, koska sitä on turha salata, koska ne tulisi jossain vaiheessa ilmi joka tapauksessa. Mutta ei siinä tosiaan sen kummempia, että ollaan yhteyksissä ja mä jätän elikkä siis Messenger on treffivideot@hotmail.com ja YouTube-accountti on treffivideot ja sieltä Messengeristä voi tulla ihan tökkimään tai sitten Hotmailin kautta voit lähestyä sähköpostilla, jos nyt sattui kiinnostamaan. Alright, ei siinä muuta kuin että palaillaan ja toivottavasti ollaan yhteyksissä.